Tervepä terve kaikille. Sitten mä oon Runde ja tää on uusi video ja Snapchat Q&A. Mä kattelin, että mä oon viimeksi tehnyt Snapchat Q&A:n kaksi kuukautta sitten ja edellisen kuukausi sitten sen normaali Q&A:n. Joten eiköhän aloiteta. Katsotaan mitä löytyy täältä. Ekana meillä on täällä löysä. Löysän poika. Tulispa nyt. Tule. Ei se meinaa tulla. Ei Runde, mä en tiedä, onko teen tämän videoja, mutta mikä on paras pelikonsoli? Omistatko sellaista ja mikä on paras peli? Mikäs on by the way sun polven aikataulu siihen mennä, että sä pääset taas kentille myllyttäen salibändiin? Koska salibändi? No, mulla ei ole tällä hetkellä mitään konsolia, mutta jos olisi, se olisi varmaan pleikkari. Ja sille tietysti NR. Koska NR hän on yksi parhaimmista peleistä. Ja mun polven kunto on nyt se, että sillä ei hirveästi kyllä juosta. Mun pitäisi laihuttaa, no kyllähän nyt koko ajan varmaan, no, niin sanotusti olen ollut vähän laihaksella, joo. En ole hirveästi liikkunut, pitäisi varmaan alkaa liikkumaan, joo, kyllä. Että sanotaanko vuosi ehkä, niin saattaa olla pelikentillä. Oota vaan, en mä nyt, vaikka mä en ole kyllä mikään hyvä pelaamaan, mutta silti. Sitten joku Miro Lyly. Katsotaan, mitä hän kysyy. Aha. Ilmeisesti hän vaan haluaa olla videolla. Ei sitten. Ja tää kaveri haluaa vaan syödä. Mitä helkkaria? Mikä on mun lempiruoka? Se on edelleenkin lasagne. Sitten tulee seuraava kysymys varmaan kohta. Ootko käyttänyt nuuskaa? En oo käyttänyt koskaan nuuskaa. Enkä tupakkaa. Mä aika vastaan niitä tuotteita. En koskaan. En ikinä. Hyi! Hyi! Ei sellaisia. Sitten Niko Väänänen. Tissit vai perse? No. Jos nyt mennään näinkin aiheeseen, tällaiseen aiheeseen, niin täytyy sanoa, että kyllä sitä naisen takamassa tulee kyllä katsottua. Semmoinen sopivan kiinteä treenattu pikkupeppu tai isokin, jos se on treenattu, niin se on kyllä meikäläisen suosikki. Kyllä. Ja tietysti, no, isot rinnatkin on tietysti ihan mukaan treenattu peppu. Sanotaan näin. Jahas, ja sitten katsotaan Jonin kysymys. Jos se tulisi siellä. Mikä mopo sulla oli nuorena, jos oli? Mulla oli S vai S1? Kuitenkin Suzuki S mun mielestä. Se sanottiin banaaniksi. Se ei kulkenut kyllä yhtään mihinkään. Se oli semmonen tosi mä olin aika lihavalla nuori. Niin ei se varmaan kulkenut mun alla. Hehe. Ja sitten Saku S kysyy taas jälleen. Minkälaisia sukkia käytät? No, semmosia mitkä mahtuu jalkaan ja on hyvä jalalle. Missä maissa oot käynyt ja missä haluaisit käydä? No, mä olen käynyt vaan Ruotsissa ja Virossa. Mutta mä haluaisin käydä tosiaan
ainakin näissä maissa. Thaimaa, Amerikka, siellä pyöriä niinku New Yorkissa ja Las Vegasissa ja Los Angelesissa. Leffa hullulle niinku minä ja sarja hullulle, niin se olisi unelmien täyttymys päästä kattoon ne kolme paikkaa, koska siellä on kuvattu aika paljon leffoja. Ja sitten Irlanti ja Skotlanti. Irlannissa ja Skotlannissa haluaisin käydä. Ja varmaan Ranskassa ja Englannissa. Ja no, siinä ne varmaan on top 5 tai top 6. Vai miten se nyt meni. Mut tosiaan, kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit. Me nähdään seuraavan videon merkeissä. Se on moro.